swims the capital. Hyvää iltaa arvoisat katsojat, minä olen Pekka Lautaa ja tämä on Villispotti. Tässä jaksossa aloitamme jännittävän tutkimusmatkan, jonka tarkoituksena on löytää laji, jonka me suomalaiset uskoimme jo kuolleen sukupuuttoon 80-luvulla. Mutta näin ei kuitenkaan käynyt, sillä eräs katsojamme onnistui muutama viikko sitten taltioimaan kamerakännykällään jotain sellaista, mitä emme voi uskoa todeksi. Nimittäin muutama viikko sitten eräät harvat ihmiset pääsivät hyvin läheltä seuraamaan tämän kadonneen esihistoriallisen lajin nykymuotoa, joka sekin alkaa olemaan jo katoava luonnon laji, jota pitäisi kaikin mahdollisin keinoin yrittää suojella ja varjella. Aluksi kukaan ei osannut kiinnittää mitään huomiota tähän esihistorialliseen lajiin, sillä liikkumiseltaan ja ulkomuodoltaan se muistuttaa hyvin paljon meidän tuntemaa nykylajia. Mutta yksilöiden alkaessa kilpailemaan reviirin herruudesta, tämä sukupuuttuun kuolleeksi laji paljasti yllättäen primitiivisen luonteensa ja alkoi käyttäytyä hyvin huomiota herättävästi. Välillä se liikkui pelkästään käyttäen käsiä ollen ylösalaisin ja vääntäytyen milloin mihinkin uskomattomiin asentoihin. Tämä villi ja vapaa esihistoriallinen laji sai yleisön haukkomaan henkeä ja herätti myös kunnioitusta nykylajin keskuudessa. Nyt näemme jotain, mitä ihmiskunta ei ole pitkään aikaan nähnyt. Herra Jumala, nyt en tiedä enää mihin päin mennään ja miten. Kunnaksen Rodney Mullen siis tällä hetkellä estraadilla. Kyllä. Oi, kids, this is skateboarding. Käsillä tämä on mennyt jo ihan voimistelun puolelle koko rani. Ei oo enää, mutta ei todellista enää ole tämä. Kiitoksia Jari! Ei voi niitä sanoa, mutta nautitaan tästä esityksestä. Kyllä, kyllä! Yrrä pyörii! Mitä? Ai, ai, ai! Siis tässä yhdistyy crossfit sekä rullalautailu. Ai, lauta vaan pyörii ja... Ui, jos sieltä kaivaa vielä päälle. Mutta tuntuu, että Jari voisi jatkaa tätä koko loppuillan tätä omaa esitystään. Oi, kiitos Jari! Aivan mieletöntä. Niin erikoismies, ei muuta kuin homma käyntiin. Oh! Niin, mutta tuossa aiemmin sanoin, en edes lähde arvailemaan näiden temppujen nimiä. Tietotaito ei ihan riitä näihin kuvioihin, mutta hyvältä näyttää! Oh!
Ja sitten taas kerran otetaan lavalle showmies numero 1, eli finalisti numero 4. Ja näillä muuveilla saa kyllä jatkassa todella paljon huomiota, tai itse asiassa Torvessa tänä iltana, tai Jari on kuvassa. Vai nyt verkuttaa, verkuttaa! Yeah! Tänne tuli juuri koiran koppiin. Tiedän, että saadaanko me Jari yksi käsillä seisonta liikkuva sellainen vielä tähän näytöstyyliin. Ja sieltä kotiin! Kiitoksia Jari! Oikea piristysruiske näissä niin vakavissa skeittikisoissa. Ensi jaksossa me lähdemme etsimään tätä kadonneeksi luultua esihistoriallista lajia. Me näemme jälleen kerran Villispotin seuraavassa jaksossa.